No niin, se on tosi hienoa, kun pappa pääsee ääneen. Tiedättekö, että tällä pappamopolla on tienattu sotaveteraanille 10 vuoden aikana yli 10 miljoonaa euroa. Mutta se ei ole tämän päivän asia, vaan se, että tänään lanseerataan MM-reinot tai tossut, mikä tuli viime viikolla ikään kuin tehtaalta ulos ja kisoista kotiin se mitali. Ja tänään avataan myös naisten jalkapallokausi Tammelan stadionilla. Täällä pelataan koko kesä Tampereen korkeimman tason jalkapalloa, eli naisten liigaa. Jos sitten tänään ehdit tänne, niin tervetuloa muina päivinä. Seuratkaa ilmoitteluamme lehdistä. Kulkekaa reinoilla. Olkaa vapaat.